No niin. Kolovin kolmonen. Legendaarinen 4,5-volttinen Iisalamme Olovi. Tuota on ehkä tullut joskus muutama pullo juotua. Että ei sinällään nyt ole mikään uusi tuttavuus tämä. Mutta sanotaan, että laakereissa on nyt tämä rimaa kyllä niin yllällä, että katsotaanhan mitä se olovi nyt maistuu. On muuten laimeemma kuin ne olut. Nyt kun on noita erilaisia tsekkiläisiä, venäläistä, saksalaista, mitäs muun maalaisia niitä sinne on, kreikkalaista, aasialaista, niin nyt kun maistaa tätä olovin kolmosta, niin on muuten laimeen makuinen kaali. Tässä se huomaa ehkä parhaiten, kun noista maasta, kun on testannut, mutta jos pelkästään tätä olisi aina kiskonut naamareen, niin kuin moni ei kisko, niin eikä ole mitään muita olusia maistettu, niin yllättävän laimeen makuun. Oikeastaan semmoinen mitään sanomaton maku. Kyllä se nyt niin on, että ei kyllä oloville, niin 2/5. Ei pysty enempää antamaan. Ei pysty. 2/5 olovi kolmoselle annettu.